minkä kokoinen on kauppatori tai kuinka iso alue on oikeastaan hehtaari. Sitä on vaikea hahmottaa, paitsi tällä karttapalvelulla. Se toimii näin. Sijoitamme pisteitä jokaiseen nurkkaan, ja tämän jälkeen saamme vastauksen täältä, eli noin 12 000 neliömetriä. Tässä työkalu, jonka avulla voimme selvittää asukasmäärän tietyn alueen sisäpuolelta. Voimme valita joko ympyrän tai monikulmion. Näemme tässä koon ja valitsemme sen jälkeen Find Population. Ja tämä antaa vastaukseksi noin 1 000 000. Valitsemme uuden alueen ja suurennamme tätä aluetta niin kauan, kunnes löydämme saman määrän asukkaita. Ja näin. Oletko koskaan miettinyt, kuinka kauas ehdit vuorokaudessa kävellä? Tähänkin on olemassa karttapalvelu. Valitsemme paikkakunnan, nopeuden ja ajan. Ja tämän jälkeen hakukäyntiin. Minkä kokoinen Suomi on verrattuna toiseen maahan, joka on eri etäisyydellä päivän tasaajalta? Koska maapallo on pallomainen ja kartta ei, se tekee vertailun aika vaikeaksi. On olemassa monta erityyppistä karttaprojektiota, ja nämä pyrkivät siihen, että vertailu olisi helppoa, mutta näin ei aina ole. Voit myös käyttää sivustoa The True Size, joka helpottaa juuri tätä vertailua. Se on lisäksi aika hauska. Voimme ottaa vertailukohteeksi minkä maan tahansa. Aloitamme tässä Suomella. Suomi merkitään väreillä ja tämän jälkeen voimme siirtää sitä. Kun siirrämme sitä itä-länsisuunnassa, sen koko ei muutu miksikään. Mutta kun siirrämme sitä pystyakselissa, eli pohjois-eteläakselilla, niin sen koko muuttuu ja on nyt verrattavissa muihin maihin. Vertaamme sitä tässä tapauksessa Madagaskariin. Ja huomaamme, että Madagaskar onkin Suomea vähän isompi. Voimme myös pyörittää maata, jota vertailemme.